competitivity in sustainable tourism, it's of course at the first level to propose some marketable tourism products, because each product have to find its natural target, its natural tourist group, no? But as we are in a perspective of sustainability, of responsibility, of social cohesion, I think that the most important is to inject an element of added value through the social cohesion at the moment of designing the tourist product. That is very important. How do we do that? We have to involve the local communities to empower them, be they craftsmen. Well, I'm talking, of course, in the perspective of the creative tourism, no? Involving the craftsmen, involving the artists, involving the local communities, in order to reproduce this uniqueness of the tourism product that the travelers will be looking for, because if they are traveling, of course, they don't want to find the same experience in each country they go, no? So that will be the key to maintain the sustainability. Kulttuurimatkailussa kestävä kehitys on hyvin pitkälti sama asia kuin kaikessa muussakin matkailussa, eli että se vastaa nykymatkailijaan ja myöskin sen kohdealueen tarpeisiin ja suojelee ja rakentaa niitä kehittämismahdollisuuksia siellä myös tulevaisuudessa. Ja kestävässä kehityksessä on pyrkimys toimintatapojen kestävyyteen niin ympäristönäkökulmassa, sosiaalisessa kestävyydessä kuin myöskin taloudellisessa kestävyydessä. Mutta kulttuurimatkailussa korostuu erityisesti kulttuurinen kestävyys, joka ei sinänsä ole mikään oma kestävyyden lajinsa, mutta on hiukan eri asia kuin sosiaalinen kestävyys. Eli kulttuurinen kestävyys tarkoittaa sitä, että tulee ottaa huomioon sekä aineellinen että aineeton kulttuuriympäristö ja nimenomaan paikalliset ihmiset. Kun kulttuurimatkailija hakee niitä paikallisia elämyksiä, on itsestään selvä, että paikallisten ihmisten pitää pystyä olemaan myös osallisena siinä prosessissa, missä heitä tuotteistetaan, myydään ja markkinoidaan, ja heidän pitää myöskin pystyä hyväksymään se mielikuva, millä heitä muun muassa myydään ja markkinoidaan. That's actually a difficult question to answer, and we could spend hours and we wouldn't achieve it, because we are in a context of hyper-segmentation of the tourism sector. We have left from the traditional one, the conventional one, and we have now to give an answer to a very different demand now all over the world. So to propose a general trend would be an error. But what I think we can do worldwide is to consider the new values of the travelers. They want to find in each local proposal of the world. Those values are authenticity, that really guarantee the uniqueness of the experience in its territory, and also the participation, because the tourists are also prosumers. They have discovered the liberty and the freedom to be the protagonist of their own experience, and are not just consumer. So the monuments, the cultural heritage will be the same, but we have as mediator to interact in order to offer them the possibility to tailor their own experience and to make it very different and unforgettable. No, käytännön neuvoja ja oppaita kestävän kehityksen huomioimiseen on todella paljon, ja on erilaisia ohjelmia ja sertifikaatteja ja muita. Mutta ihan käytännön tasolla niin oikeastaan kaikista paras tapa on käydä se oma toiminta huolella läpi erilaisten oppaiden, joita on olemassa, niin niiden avulla, ja katsoa, että mitkä asiat siinä omassa toiminnassa on kunnossa ja mitkä ehkä vaatisivat semmoista vähän isompaa kehittämistointa. Ja sen jälkeen, kun on havaittu, että mitkä asiat on kunnossa ja mitä kehitetään, niin sen jälkeen niistä voidaan lähteä myös suoraan viestimään. Ei tarvitse oikeasti odottaa sitä, että se maailma on valmis ja kaikki mahdolliset asiat on kunnossa. Mutta se oman toiminnan läpikäyminen on sen vuoksi tärkeää,
että viherpesulla on tosi lyhyet jäljet, eli viestitään oikeasti niistä asioista, mitkä ovat oikeasti kunnossa ja mitä halutaan tehdä. Well, I think at this moment the essential is to stop considering the tourist as a tourist, but as a resident, be they resident of the world, citizen of the world, but not to try to adapt a cultural tourist product to each culture or each market, because there are emerging new markets and we will never be able to offer them something very adapted to them. And that's not the objective, that the way to offer them something adapted to what they expect. The objective of the travels is to surprise the travelers. So I think what we should base on is the quality of the cultural product. And to have a cultural product we would consume, we would visit, we would interact with as residents, but not like tourists. So maybe it's a new paradigm, it's a new change we have to make in our mentality, not to organize a cultural project as a tourist product. No, varmastikin aika pitkälti samankaltaisia kuin ylipäänsä matkailun trendeihin liittyy. Eli matkailun globaali kasvu jatkuu hyvin suurella todennäköisyydellä. Ihmiset kiinnittävät yhä enemmän huomiota matkailutuotteiden kestävyyteen. Aasian merkitys kasvaa. Myöskin se ajatus siitä, että vapaa-aika on arvokasta ja sitä vapaa-aikaa halutaan käyttää hyvin vahvasti sellaisiin asioihin, jotka tuottavat syvän elämyksen, jopa ehkä sellaisen elämyksen, joka tulee muuttamaan koko elämän kulun. Sitten toisaalta myöskin hyvin selvä trendi on se, että matkailijat hakee yhä enemmän sellaisia paikallisia elämyksiä, paikallisia kokemuksia. He haluavat olla osa paikallisten ihmisten elämää, paikallisten ihmisten arkea. Ja tämä on ehkä se kaikista vahvin trendi, joka niin kuin on tällä hetkellä havaittavissa. Halu olla osa paikallisuutta. Kaiken kaikkiaan tulevaisuuden kulttuurimatkailu haluaa olla sen sijaan, että olisi seuraaja ja tapahtumien katselija, niin haluaa olla aktiivinen osallistuja, haluaa osallistua vapaaehtoistyöhön, haluaa osallistua taideprojekteihin, haluaa olla ehkä kunnostamassa maailmanperintökohteita, eli tehdä asioita sen sijaan, että olisi ainoastaan sivusta seuraaja. Well, I'm sure it would sounds very smart to say the new technology, because it's like the topic of the moment. But of course, as a representative of the creative tourism sector, I would like to insist in the human at itself. When I say human, that means all the system value, all the relationship, the peer-to-peer relationship between locals and tourists. That are also important to differentiate each culture and above all to renew with this romantic philosophy of the travels all over the world. And by this beginning with this, starting with the human values, we will, of course, reach the more classical culture, maybe the institutions of the culture, but in a way that will be much more authentic. So I would say that one of the trends that have been existing for centuries and that has to be maintained is this one. No, trendihän itsessään on sellainen nykyhetkessä näkyvä kokonaisuus, piirre, semmoinen kehityssuuntaus, joka jatkuu tulevaisuuteen. Ja trendeihin liittyy usein signaaleja, semmoisia havaittavia juttuja, joista voi päätellä, että tämä asia kehittyy trendiksi. Tai sitten toisaalta, että tämä trendi on niin kuin vähenevä trendi. Eli myöskin signaaleja siitä, että joku trendi päättyy. Ja
Trenditutkimusta tehdään aika laajasti ja siihen voi tutustua esimerkiksi vaikkapa Tulevaisuuden tutkimuskeskuksen sivulla. Turun yliopiston Tulevaisuuden tutkimuskeskus tekee paljon trenditutkimusta. Se, mitä ihan käytännön tasolla voi tehdä, on itse asiassa havainnoi itse ympäristöään. Havainnoi niitä asioita, mitä ympäristössä tapahtuu, hakeutuu paikkoihin, missä ihmiset kulkevat, missä ihmiset liikkuvat, katsoo, mitä maailmalla on niin kuin käynnissä, lukee lehtiä ja niin edespäin. Ja niistä saa itse asiassa tosi paljon tietoa, että mitä maailmassa tapahtuu. Toinen asia, mikä on aivan yhtä tärkeä kuin niiden trendien ja signaalien havainnointi, on se, että mitä se ihan käytännön tasolla tarkoittaa. Eli miten ne trendit ja tieto siitä, että mihin maailma on menossa, niin miten ne otetaan mukaan siihen omaan liiketoiminnan suunnitteluun ja siihen, että mitä tuotteita tehdään ja miten niitä markkinoidaan ja niin edespäin. Eli kyllä aika paljon sitä työtä riittää näiden trendien pohtimisessa. Ja kannattaa tietenkin myös miettiä, että mitkä on niitä signaaleja, joihin kannattaa lähteä itse reagoimaan. Eli täytyy muistaa, että heikot signaalit ovat todellakin niitä heikkoja signaaleja. Osa niistä häviää, osa vahvistuu, osista saattaa tulla jopa trendi. Ja se on kuitenkin varmaa, että ennen kuin niistä heikoista signaaleista tulee sellainen suurempaa joukkoa kiinnostava asia, se kestää aikaa. Eli ollaanko tekemässä tuotteita niille ensimmäisille innovaattoreille vai ollaanko tekemässä pikemminkin niitä volyymituotteita sille seuraavalle suurelle massalle. Well, I'm glad of this opportunity given by this program because I think, well, I'm personally coming from the cultural sector. I'm a cultural management background. And then I found new opportunities through the tourism. But of course, maintaining this ecosystem and respecting these common values. So I think this moment is really a point of inflection in which we have to say the opportunity to work all together, because until now it's very difficult to work the tourism sector and the cultural sector. We speak different languages, we have different objectives, but as there is a new demand, we have to offer them new response. So we have to be coherent around a common project in order to offer the travelers what they want, which are not standardized tourism products just for fast consumption, no, which are not intellectuals or too elitist cultural project. So it's really the moment in which we have to work all together in order to be creative and to create this new opportunity.